tervetuloa Voi Venäjä-podin pariin. Minä olen Antto Nikolenko. Minä olen Mihail Lionin ja tänään on tällainen ensimmäinen jaksomme Voi Venäjä-podia. Tänään käymme läpi, mitä on tapahtunut Venäjällä tämän kesän aikana. On ollut aika kuuma kesä. Mitäs meillä on kaikkea nyt tänään tiedossa, Anton? Puhutaan kaikista niistä iskuista, mitä Venäjällä on sattunut, mitä Venäjällä on siihen reagoitu. Puhutaan Krimin tilanteesta, se on erityisen hankala. Puhutaan talousuutisia. Taloudessa on melkoinen kriisi päällä. Siitä riittää myös kerrottavaa. Puhutaan vähän Yhdysvaltojen ja Venäjän suhteesta. Siinä on taas tapahtunut, tai ainakin näennäisesti jotain muutoksia, ehkä välttämättä loppujen lopuksi niinkään paljon, mutta Trump on näköjään vähän kääntymässä Ukrainan päin, ehkä. Vaihteeksi, joo. Ja sitten lopuksi käydään läpi vähän noita ikäviä huhuja, mitä Venäjä kiertää, että mobilisaatiota ja kaikkea tällaista. Siellä ollaan kovin huolestuneita Venäjänä nyt. Tiivis jakso, pysykää kuulolla. Voi Venäjä. Joo, tosiaan. Aloitetaan nyt ehkä siitä, että tämä on nyt uusi podi, mutta tämä ei ole ihan uusi podi. Elikkä me ollaan nyt Voi Venäjä-podi. Jatkamme kuitenkin, siis toki meillä on paljon varmasti uusia kuulijoita tässä matkan varrellakin tullut, jotka nyt ehkä aloittavat kuuntelemisen tai sitten ovat ehkä kuunnelleet meitä aiemmin, mutta kerrotaan vähän itsestämme. Elikkä siis ketä me olemme? Me olemme mamuja. Mamuja. Joskus kauan sitten Venäjältä muuttaneita poikia. Täällä kuitenkin kumpikin ollaan kasvaneita ja oppineita ja muuta. Ja ollaan tehty vuodesta 2023 Suplalla sanomalla Venäjä-podi-nimistä podcastia. 137 jaksoa on tullut tehty siellä, 8 kautta. Saa käydä kuuntelemassa, siellä ne vieläkin ovat. Supla on kuitenkin vähän muuttanut niin kuin suuntaansa, heillä on vähemmän asiapodeja nykyään, niillä on enemmän semmoista urheilusisältöä, tosi sarjasisältöä, joo, kyllä. Niin tämä Venäjä-podi ei oikein sitten niinku vetänyt sinne ehkä oikeanlaista yleisöä enää, niin sitten päätimme, että lähdemme kokemaan siipiämme. Niin just näin, tehdään omaa podia vähän eri tavalla. Tämä tulee siis YouTubessa, niin kuin ehkä joku näkeekin jo, joka sieltä katsoo. Tämä tulee myös Spotifyssa, Apple Podcasteissa ja siitä on myös tämmöinen RSS-feedi, eli tämän saa mihin tahansa podcast-ohjelmaan, ihan miten itse tykkäätte tätä kuluttaa, niin siitä vaan. Mitäs muuta? Me äänitetään tämä 2 viikon välein, eli aivan samalla tavalla kuin Venäjä-podi, ja tämä johtuu siis ihan tuommoisista tuotantoteknisistä syistä, eli siitä, että meillä ei nyt ole niin valtavasti aikaa tätä tehdä päivätöiden ohella ja muuta, niin tätä kuitenkin joutuu editoimaan ja laittamaan ja valmistamaan ja niin edespäin. Niin, mites meidän jaksot? Meillä on sitten joka toinen edelleen on tilannekatsaus, eli samalla tavalla kuin mitä Venäjä-podin aikana oli, eli me tehdään aina niin kuin edellisen 2 viikon ajalta tällainen pläräys, että mitä Venäjällä ja Venäjän suunnalla on tapahtunut. Ja sitten joka toinen on semmoinen ajattomampi jakso, vastaamme teidän kysymyksiinne siinä, niissä jaksoissa teemme jotain teemajaksoja, esimerkiksi nyt 2 ensimmäistä tällaista välijaksoa niin sanotusti tällä kaudella tulevat varmasti olemaan teemajaksoja, niistä puhutaan kohta. Erona Venäjä-podiin on se, että nämä jaksot tulee ilmestymään maanantaisin, ennen ne ilmestyy aina keskiviikkoisin. Nyt pyrimme ainakin siihen, että ne ilmestyy maanantai heti aamulla. Toki pienellä varauksella, koska edelleen tämä tehdään omalla vapaa-ajalla, niin katsotaan, miten tässä nyt tulee käymään, mutta eiköhän se onnistu. Niin. Joo, ja kaikki meidän vanhat jaksot löytyy edelleen netistä. Tuohon kuvaukseen tulee meidän sellainen linkkipuu, niin sieltä löytää meidän vanhat jaksot, jos joku vasta äskettäin on meidän podin löytänyt. Ja tulemme viittamaan niihin jaksoihin aika paljon kanssa, että puhutaan, että joo, tästä on puhuttu sillä kaudella. Valitettavasti. Ja sitten meillä on myös Patreon avattu, eli jos haluaa tukea meidän podia, niin se onnistuu. Tulemme todennäköisesti tekemään jotain ylimääräistä sisältöä, mutta se on vielä vähän mietinnässä, mitä tarkalleen, mutta meitä voi tukea jo nyt.
Kyllä, ja siis tämä tehdään täysin itse, me ei olla kenenkään palkkalistoilla enää. Tässä pari kaveria on tässä auttanut graafisessa designissa ja vähän miksauksessa ja tällaisissa hommissa, mutta muutenhan tämä tehdään ihan meidän kahden toimesta. Niin muista käydä tykkäämässä, muista käydä arvostelemassa, millä tahansa alustalla nyt kuunteletkin, niin pistä siihen se niin monta tähteä kuin nyt haluat pistää ja kirjoita arvostelu, kirjoita joku kommentti siihen alustaan. Kaikki on eteenpäin, kerro kaverille. Tämä on ainoa tapa, miten tämä päästään sitten jakamaan isommalle yleisölle ja kaikki hyödymme siitä. Joo. Mutta tehkää uhrauksenne algoritmeille, somen juuri algoritmeille. näin. Käykää painamassa tykkään. Kyllä. Se on nopea homma. Ei maksa mitään. Hyvä. Lähdetään pyörimään. Jes. Mitäs aloitetaan varmaan siitä, että Venäjälle on isketty kesän aikana. Venäjällä on ollut aika kuuma kesä kyllä. Ihan Joo. Kirjaimellisesti siellä on savua ollut ja tultakin jonkun verran. Siis on oikeasti harmittanut, että meidän podi oli 2 kuukautta kesätauolla, koska jotenkin jatkuvasti tuntuu, että tulee sellaisia isoja kääntetekeviä iskuja, joista olisi hyvä puhua. Ja itse asiassa mä aloitan ehkä vähän tällainen sivupuolusta, että muistatko, kun kesällä oli tämä uutinen, että Norjassa paloi joku 400 omakotitaloa. Joo, se oli iso uutinen Suomessakin. Sitten mä ajattelin samanaikaisesti, että kun Venäjällä oli näitä iskuja, että siellä on niin kuin joka päivä on joku megakatastrofi, joka tavallisesti aiheuttaisi jonkun 3 päivän suruliputuksen niin kuin missä tahansa maassa. Niitä tapahtuu joka päivä, mutta se on niin normalisoitunut, että siihen ei kiinnitetä edes samalla tavalla huomiota. Ja siis siihen pitää ottaa tietenkin, että Ukrainassahan tätä on jatkunut jo kohta 5 vuoden ajan. Joo, totta kai. Oikeastaan pidempäänkin vielä, jos otetaan Donetsk ja Luhansk siihen mukaan, mutta joo, niin kuin sanottu, niin kuin sanoit, niin Venäjällä olisi aiemmin, niin se olisi sellainen ykkösuutinen varmaan useaksi kuukaudeksi jokainen näistä iskuista. Oltaisiin syytetty terroristeja, oltaisiin keksitty vaikka ja mitä kaikkea, niin kuin nytkin keksitään, mutta nyt ne niin kuin jotenkin, kun niitä tulee joka päivä, niin who cares? Nyt on pommitettu, siis, mutta niin kuin silleen, tosiaan sä oot ihan oikeastaan, että kuvittele 5 vuotta sitten, siis vuosi sitten, uutinen, Moskovaa pommitetaan. Tai edes 3 vuotta sitten. Niin siis ihan milloin vaan oikeastaan, niin kuin ennen tätä vuotta sanotaan. Niin kuin, mä muistan se, kun siihen Kremliin lensi yksi drone, joka ei aiheuttanut muuta kuin pienen kolhun sinne peltikattoon, niin sehän oli jo sellainen, että siitä puhuttiin pitkään. Nythän tämä ei edes niin kuin, se ohitettaisiin olan kohatuksella, koska ne tapahtuu joka päivä kirjaimellisesti ja pahempia. Joo, mutta käydään ihan läpi, mitä on tapahtunut. Mennään kronologisessa järjestyksessä tällaisia niin kuin isompia juttuja, mitä meidän mielestä on tapahtunut. Eli Pietarin talousfoorumi alkoi 3. päivä kesäkuuta ja Ukraina iski sopivasti just silloin, että siellä paloi jotain laivastotakin kohtaa ja öljyterminaalia. Ja tällaista komea kuvaa siitä on saatu niin. Kyllä. Koko Venäjän eliitti oli siinä päivänä lentämässä Pietariin ja lentokenttä jouduttiin sulkemaan ja heitä vastassa oli sitten tällaisia savupylväitä. Se oli kyllä, joo, jotenkin niinku, siinä oli sellainen olo, että kaikki katsoo eri suuntaan, että se pylväs on tuolla sataman suunnalla savupylväs, mutta niinku, se oli jotenkin, niitä oli hauska katsoa niitä raportteja siltä päivältä, että nämä niinku aktiivisesti yrittivät olla puhumatta siitä. Se oikein, sen aisti niistä haastatteluista, sen aisti niistä kaikista tiedotustilaisuuksista, että se on niinku jäätävän kokoinen mammutti huoneessa, mutta niinku siitä ei puhuta. Joo. Me ollaan kehitetty uusi robotti tässä ja sitten niinku näkee ihmisen silmistä, että niinku paskat siitä robotista, kun tuolla palaa. Juuri näin. Ja siis muutenkin tämä talousfoorumi oli, siellä käytiin todella apeissa tunnelmissa, että ilman näitä iskujakin, niin siellä oli just tullut tällainen tilasto, että Venäjän investoinnit ovat laskeneet 14%. Että niin kuin, mitä on tapahtunut? Niin, mistä on taloudellista enää oikein voida puhua. Mielenkiintoinen yksityiskohta myös oli se, että siihen iskittiin Kronstadin saarella tai tällaisen sotilaslaivaan, joka ilmeisesti tuhoutui siinä iskussa. Se oli kuivatelakalla. Sitten mä mietin, että olikohan tämä tällainen Ukrainan tapa pyytää anteeksi siitä, että osa lennokkeista lensi myös Suomen puolelle, mutta
todennäköisesti syyt, minkä takia se isketti, oli se, että oli aikaisemmin saattanut muun muassa tämän Englannin kanalin läpi näitä varjolaivaston tankkereita tämä sama alus, ja no nyt se ei enää siihen kykene. Vähän sivuhuomio tässä. Mä luulen, että siinä on yksi syy, ja kaikki näihin iskuihin yksi niistä syistä on semmoinen, että Ukraina näyttää, että me muuten voimme. Siinä on koko ajan semmoinen, että Mustanmeren laivasto on nyt käytännössä niin kuin, ajettu nurkkaan, jos ei tuhottu. Niin nyt puhutaan sitten tästä Baltianmeren laivastosta, niin ups, että niin kuin, sekään ei ole turvassa. Kronstadtissa kotisatamassaan kuivatelakalla, niin ei silti ole turvassa. Niin tässä on koko ajan vähän semmoinen, että me muuten pystytään tähänkin, ja sitten isketään johonkin pensaan, kohta puhutaan näistä varastoista, niin oho, pysty siihenkin. Isketään johonkin Siperiaan öljyjalostamoon Omskiin, pystytään siihenkin. Että se on koko ajan sellaista, että me muuten pystytään, että te ette ole missään turvassa. Ja se on ehkä se suurin mun mielestä, mitä tässä on tapahtunut kesän aikana, että Venäjä ei ole turvassa enää missään. No okei, ehkä Siperiassa vielä se siellä Kauko-Siperiassa, Kauko-idässä. Niin, siellä on jos siellä metsän perukoilla, jos niinku istuu siellä taikassa, niin ehkä joo. Anyway. Juuri jäi. Kyllä, mutta siis mielenkiintoinen tästä niin Putinin iskusta tekee se, että hän on tällainen Putinin lemmikkitapahtuma, että hän on perustanut tämän Venäjän talousfoorumin tai Pietarin talousfoorumin just sen vähän niin kuin samalla promotakseen omaa kotikaupunkiaan, ja se on ollut niin kuin hänelle hyvin tärkeää, että hän on ollut siellä aina esiintymässä, oli tänäkin vuonna, ja sitten tollainen aika nolon näpäytys, no en tiedä voiko sanoa nolon näpäytys, jos jo niin kuin isketään oikeasti johonkin öljyterminaaleihin ja pommitetaan, mutta sitäkin se oli, että ilmeisesti Putin oli unohtanut pyytää Zelenskiltä lupaa pitää tämä talousfoorumi. Joo. Niinpä. Sitten mitä muita mielenkiintoisia iskuja on tapahtunut. Moskovassa tapettiin taas yksi kenraali hommia autossa. Tämäkin on niin kuin, mä luin, että meidän muistinpanoja niin paljon tapahtunut, että mä olin unohtanut tänne. Tämä on muuttunut niin normaaliksi, että Venäjä ei pysty suojelemaan omia kenraaleja edes niin kuin Moskovassa, että niitä tapetaan niin kuin muutaman kuukauden välein. Kyllä, siitähän oli iso juttu, siis tämä Gerasimov, tämä esikunnan päällikkö, niin sehän siitä oikein vaati Putinilta, että FSO, tämä Putinin ikään kuin se suojelujärjestö, mikä se nyt onkaan nimeltään se virasto, niin että se suojelisi myös niitä kenraaleja. Niillä on joku 10 korkein arvoista kenraalia siinä listassa, niin kuin keitä he niin kuin suojelee, mutta sitten tämä Gerasimov vaatii, että vähän laajennetaan tätä listaa, kun kenraalit uhkaa loppuu kesken. Mutta sen jälkeen vielä sitten räjäytettiin tämä kaveri, että se ei sitten ehkä päässyt listoille. Niin, tähän perustui lähteisiin tämä juttu, että Kremlissä oli tällainen kokous, missä Gerasimov näitä asioita vaatii. Me tiedä, ketä siinä listalla on, mutta siis ilmeisesti... Mutta ilmeisesti tämä tyyppi ei ollut. Tai sitten oli, ja ne ei vaan pystynyt sitä estämään. Tämä on sekin ihan mahdollista. Sitähän ei kukaan myönnä koskaan, mutta joo. Joo, mutta mennään eteenpäin. Moskovassa on tapahtunut muutakin mielenkiintoista. Kesäkuun puolessa välissä Ukraina iski parin päivän välein öljyjalostamo. On siellä niin kuin ihan Moskovassa on öljyjalostamo. Sellainen ei kovin suosittu asuinalue, missä Moskovan halvimmat asuntojen hinnat. Juuri tämän öljyjalastomon takia osittain. Joo. Se on semmoinen valtava, osaatte kuvitella, se ei nyt ole mikään kovin nätti eikä kovin hyvän hajuinenkaan laitos varmasti. Niin Ei, ja kyllä siitä tulee päästöjäkin, että ei se ilmalaatukaan siellä ei ole paras mahdollinen, mutta ilmalaatu muuttui äkkiä, kun siihen iskettiin 2 kertaa, tai siis 2 eri päivää. Eli ensin se iskettiin toiseen jalostusyksikköön, se ilmeisesti tuhoutui, ja sitten iskettiin niin siihen isompaan, ja tämä oli melko iso se Moskovan jalostamo, että se tuotti 40% bensasta, mitä Moskovassa kulutettiin, ja sitten nähtiin näitä eeppisiä kuvia, kun se jonkun öljysäiliön kanssa lentää ylös. Joo, tämä mikä nyt näkyykin kuvassa heille, jotka katsoi YouTubessa, niin tämä oli muuten mielenkiintoinen, tämä ei ollut Ukrainan isku, tämä nimenomainen räjähdys, tämähän oli Venäjän ilmapuolustuksen ohjus, joka osui siihen. Joo, ilmeisesti oli näin kyllä. Niin, me nähtiin myös, kun kyse oli Moskovasta, ja vaikka Moskovassa tai niin kuin kaikkialla muualla on kielletty näitä droneja kuvaamasta tai lennokkia kuvaamasta, niin Moskovassa me kyllä, siellä asuu TikTok-kansa, että
Siellä kuvattiin todella paljon. Meillä oli niin kuin samasta tapahtumista useita kuvakulmia ja me nähtiin, miten Venäjän ilmatorjunta toimii. Siitä on todella monta videota. Siellä on hyvin osuu öljyjalostamo, kyllä. No siellä nähtiin muun muassa se tällainen tapaus, jossa tällainen panssariohjus ampuu alas lennokin tai räjäyttää se siiven, jolloin tämä lennokki vaan tippuu alas ja tuhoaa jonkun talon, mihin se ei siis ollut tarkoitettu. Että siinä se ihan tavallinen tapahtuma. Sitten me nähtiin, että ne panssariohjukset pääosin ampuu niiden lennokkien perään. Et kun se lennokki on lentänyt ohi, niin sitten se ampuu niiden perään, mikä kertoo siitä, että tutkavalvonnassa on kyllä suuria ongelmia. Ja sitten me nähtiin myös jotain ihan uskomatonta, että jotain kaukaisialaisen näköisiä Venäjän sotilaita, että keskellä ruuhkaa ampuu sellaisia laukaisevia ohjuksia. Singoilla joo. Siinä on siis niinku kirjaimellisestikin autotie, autoja menee siinä, autot seisoo siinä, kun on ruuhka, ja sitten kaverit seisoo siellä semmoisen jäätävän singon kanssa, semmoinen kunnon niin kuin Amerikan leffoista RPG, semmoinen niin kuin sen tapainen, ja sillä sitten ammutaan jonnekin taivaaseen, niin kuin hyvin turvallista ja mukavaa. Varmaan silleen niin kuin kiva istua siinä ruuhkassa, katsot auton ikkunasta, oho, tässä on muuten tällainen. Mitä se ja mikä tämä se on, kuka tämä on? Siis niillähän on, niin kuin, ne uniformutkin oli mitä oli, että ne ei ollut, niin kuin, siinä ei ollut mitään tunnusmerkkejä tai mitään, että vaan niin kuin, tiedätkö, yhtäkkiä keskellä kaupunkia jotain tällaisia mitä liian militaristeja ohjusten kanssa. Niin. No, muistatko, kun Putin puhui vuonna 2014, kun oli tämä koko Itä-Ukrainan tilanne, hän sanoi, että nämä kapinalliset, että ne ovat ostaneet näitä aseita mistä tahansa kaupasta, niin ehkä nämäkin olivat sellaisia, että ne oli ostaneet jostain Wildbergsista tilanneet. Niin, tällaisella laukaistavan ohjukseen näkyvät tilaisuudessa tulleen kokeilla sitä, että varmaankin siitä oli kyse. Juuri näin. Joo, mutta siis kaikkihan, no ei kaikki, mutta siis merkittävä osa Venäjän joukkoastuksesta on keskittynyt joko sinne Ukrainan rajalle tai rintaman linjalle ja sitten Moskovaan. Ja kaikesta tästä huolimatta niin näitä iskuja ei pystytty estämään. Edes Moskovassa Venäjä ei ole turvassa ja pystyvät vaan halutessaan 2 päivän välein iskia tähän samaan jalostamaan ja siltikään sitä ei pystytty estämään. Ja Reutersin lähteiden mukaan tämä öljyjalostamo on poissa toiminnasta vuoden loppuun. Nyt ilmeisesti kuitenkin tämä pienempi osa siitä öljyjalostamosta on saatu palautettua toimintaan. Mutta tämä kaikki perustuu vahvasti spekulaatioon. Me puhutaan laajemmin Venäjän bensapulasta meidän tulevan viikon jaksossa. Silloin puhutaan bensapulasta ja kaikesta, mikä siihen liittyy. Kyllä. Ja se ilmestyy, se jakso, mistä me nyt puhutaan, niin se ilmestyy viikon päästä tuolla YouTubessa ja Spotifyssa ja joka paikassa. Ainoastaan Patreonissa se ilmestyy jo sitten tänään. Se on sitten tänään siis maanantaina. Kyllä. Maanantaina, mikä se päivä nyt on, siis 3. päivä. Eli se on semmoinen pieni niin kuin bonus, jos haluat tukea meitä Patreonissa, niin saat kuulla sen seuraavan jakson sitten jo niin kuin saman tien. Siinä on sitten pieni ongelma, että sulla on 2 viikon tauko sitten seuraavaan jaksoon, mutta jo. Se on makuasia, miten näitä kuluttaa. Mutta jotain edes ajateltiin, että jotain niin kuin alkuun edes jotain kivaa teille sinne, niin tehdään tällainen. Mennään eteenpäin. Ei puhuta ehkä bensakristisen enempää. Kyllä te kaikki olette nähneet niitä jonoja, mitä Venäjällä on. Sitten tosiaan puhutaan seuraavassa jaksossa. Seuraavan käänne oli Wildbergsin iskut. Tätä ei ollut mun bingokortissa kyllä ollenkaan. Mä tiedän, oliko sulla. Tuntuu, että yllätyihän kaikki. Ei, siis nimenomaan se, että toki siis infrastruktuuri joo, mutta just, että just nämä varastot ja just Wildbergs, koska sehän on just Wildbergs, onhan niitä muitakin firmoja siellä kuin Wildbergs, mutta pelkästään Wildbergsin on isketty. Otetaan ihan pieni semmoinen niin kuin retrospektiivi tähän, että me ollaan puhuttu Wildbergsista Venäjä-podissa aikoinaan. Mä en nyt ihan tarkkaan muista, mikä jakso se oli, mutta siinä, se on siis Wildbergs on Venäjän Amazon, ehkä voisi verrata, mutta se on vähän isompi kuin Venäjän Amazon. Se on semmoinen alusta, jolla siis yrittäjät voivat myydä tavaransa eteenpäin. Se on hyvin tärkeä pienyrittäjille. Venäjällä on tosi paljon tällaisia, jotka kutoo kotona sukkia suunnilleen ja myy niitä Wildbergsin kautta.
Mutta myös isommat yritykset myy siellä, esimerkiksi myydään jotain tietokoneosia, tai kuten nyt selvisi, niin myös droneja ja turvalivejä ja luotilivejä ja vaikka mitä kaikkea hauskaa. Ja sitten myös se, että Wildberriesin tällainen logistiikkaketju, varastoketju, niin se on yksi Venäjän suurimpia, ja se on hyvin, hyvin tärkeä Venäjän jokapäiväiselle kulutukselle. Että se on, tätä voi niinku Suomessa vastaavaa ei ole. Ehkä sitä voi verrata vähän Amazoniin Englannissa, sanotaan. Englannissa Amazonista tilataan ihan kaikki mahdollinen, ja se tulee niinku kotiin seuraavana päivänä, niin tämä on vähän vastaavaa. Joo, siis Wildberries, se on noin 40-45% Venäjän vähittäistavarakaupasta ilman elintarvikkeita, että se on ihan valtava. Et niillä on yli 100 000 tällaista jakelupistettä. Ja kyllä. Ehkä lyhyesti kerrotaan tämän yrityksen historiaa, että siis tästä oli todella iso juttu vuonna kesällä 2024, kun siellä kaksi perustajajäsentä, jotka olivat mies ja vaimo, niin he erosivat ja sitten siitä seurasi tällainen konflikti, jossa muun muassa ammuskeltiin Moskovan kaduille ja sattui avioero. Siihen vedettiin senaattoreita ja Ramzan Kadyrov mukaan, siis ihan eeppinen tarina. Laitetaan linkki siihen meidän jaksoon, joka tästä kertoo. Mutta mitä tapahtui sen jälkeen? Meillä sen jälkeen tästä yrityksestä niin paljon puhuttu. He perustivat oman pankin, että nykyään he myös luotottavat näitä pienyrityksiä ja antavat asiakkaille maksualennuksia, kun he ostavat tämän heidän oman pankinsa kautta Wildberriesin tuotteita, mikä on johtunut siihen, että niillä on nyt 60-80 miljoonaa asiakasta, ja sitten kaikki nyt nämä isot pankit, valtiolliset pankit yrittävät lyödä hyntyt yhteen, ja VTB on ostanut pienen osuuden tästä Wildberriesin pankista ja luotottanut niitä. Tämä firma kasvoi aivan holtittomasti, todella nopeasti. Se on viime aikoina ostanut hotelliketjuja, matkatoimistoja, mitä kaikkea. Siis ihan sellaista, mikä ei mitenkään liity niiden ydinliiketoimintaan. Niillä on valtava velka, se on noin biljoonaa. No, lentähän Amazonillakin avaruusraketteja, ei se niin siinä mitään uutta ole, mutta... Niin, no joo, mutta siis tavallaan mitä me yritän kertoa on se, että heillä on todella paljon velkaa, ja lähinnä näille valtiopankeille. Joo, ja todella pienet tulokset. Mitä? Joo, totta, kyllä. No, se nyt on, isoilla yrityksillä aika usein on pienet tulokset, niin kuin tiedetään, niin veroja ei tarvitse maksaa, jos ei ole tuloja. Mutta miten tämä kaikki on mahdollista, on se, että Venäjän presidentin kanslialla on kätensä sopassa käytännössä hyvin. Väitetysti kyllä. Tästä on paljon puhuttu, että Anton Väinö, tämä presidentin kanslian varajohtaja ja jotain muita tyyppejä sitten niin presidentin lähipiiristä, että tämä Sullivan Kirjov, joka on senaattori, niin että he olisivat tavallaan nykyään tämän firman omistajia, eivät suoraan, mutta silleen välillisesti, niin kuin näillä usein tapana. Mutta me ollaan todella paljon niin menty jo siihen, että miksi Wildberries, mutta käydään äkkiä läpi, että siis mitä on tapahtunut. Tämä tuntuu, että tämä jatkunut jo ikuisuuden, mutta tässä alle 2 viikkoa, kun ne iskut alkoi. Että ihan yllättäen Ukraina otti ja iski yhteen tällaisen Wildberriesin varastoon. Se oli se Moskovan itäpuolella. Se paloi täysin, siellä oli 6 ihmistä. Joidenkin näiden paikalla olleiden havaintojen mukaan ne työntekijät ei päästä sieltä pois, koska... Piti tarkistaa, ettei ne varastanut mitään siellä. Piti tarkistaa niitä, ja niin piti joku tällainen oma keräyslahite luovuttaa kaikkien prosessien mukaisesti. No sen jälkeen Wildberries on ainakin väitetysti yövuorot lopettanut, koska nuo lennokit yleensä tulee silloin, ja myöskin ilmeisesti ovat vähän paremmin pitäneet huolta siitä, että ihmiset pääsevät evakuoitumaan, kun on joku lennokkivaara. Ja siis 2 viikon aikana on isketty 13 varastoon. Mulla on nyt on 18 jo. Tän aamun tilanne, mä päivitin sen just äsken katsoin, niin 18 varastoa on jo saanut osumaa. Ai tänään on isketty vielä? Mä yritin katsoa. Joo, on. Nyt tänä yönä on isketty myös. Ja siis 60% kaikesta varastotilasta, mitä heillä on saanut osumaa tavalla tai toisella, enemmän tai vähemmän. Joo, siis tää on just tätä, että mulla on ollut tää niinku käsikirjoitus tämän
jakson käsikirjoitus auki niin kuin yli viikon koneella, ja sitten joka aamu käy lukemassa uutisia ja Just päivittämästä luun, ja siltikään ei pystynyt perässä. Mut, niin, siis siitä on semmoinen bingo oikein netissä nyt, että porukka niin ruksii, että mihin varastoon on isketty ja kuin kovaa. Wildberries bingo. Joo, tosiaan 8 varastoa on ainakin tukottu. Mä en tiedä, mitä nyt tänä aamulla iskussa on tapahtunut. Yksi näistä varastoista oli Pietarissa, joka itse asiassa jo palloi 2 vuotta sitten, mikä oikeastaan kertoo meille 2 asiaa. Että ensinnäkin, kun tämä firma on tosiaan laajentui niin nopeasti, että ne rakentui sellaisia ihan mega isoja varastoja. Että se koko niiden logistiikkaketju, valtalogistiikkaketju perustuu noin 20 varastoon. Niin, jättivarastoon, joo, ja sitten niillä on tosi paljon tuommoisia pikkuisia jakelupisteitä, niin kuin sanoikin, että 100 000. Joo. Juuri näin. Niin, kun tämä palloi Pietarissa, silloin tämä heidän varastonsa, niin ensinnäkin me saatiin tietää, että niiden paloturvallisuus on hyvällä kohdalla, ja sellaista ei ole edelleenkään, että jos puhutaan 100 000 neliömetrin varastosta, ja siihen iskee 1 lennokki, ja se, että se palaa lähes kokonaan, niin tarkoittaa sitä, että siellä ei ole mitään pallakatkoja tai mitään muutakaan, että ne ei selvästikään suunniteltu kestämään mitään tällaisia pommituksia. No, toisaalta täytyy sanoa, että vaikka Suomessakin ei harva mene mikään infrastruktuuri, mitkään datakeskukset tai voimalat, sähköverkot ei ole rakennettu kestämään päivittäisiä lennokki-iskuja. Harva asia on. Harva asia on, kyllä. Mutta sitten me myös saatiin tietää vähän osittain, että kuinka paljon tulee vahinkoa siitä, että kun yksi tällainen tuhoutuu. Ja siis kukaan ei enää oikeasti uskalla ja kukaan ei ehdi laskemaan, että kuinka paljon tavaraa tässä on tuhoutunut. Kun siellä palaa niiden pienyrittäjien tavarat, niin pelkästään näistä 3 ensimmäistä tuhoutuneista, niin se taisi olla jotain 300 miljardia ruplaa tai ylikin niin heidän tavaroitaan, eli noin mitä se on, 3 miljardia euroa suunnilleen. Ja sitten vielä erikseen, mitä se maksaa Wildberriesiltä ja tulee maksamaan Wildberriesiltä, että ne rakentavat uudestaan koko tämä logistiikkaketjun. Joo, mutta tässä on kerrannaisvaikutus kuitenkin. Mietitään sitä vielä, että kun tämä on tosiaan se päivittäistavarakauppa niin sanotusti, mitä venäläiset käyttää, niin kuka uskaltaa enää käyttää Wildberriesia? Koska siis yrittäjät, jos laittaa sinne tavaraa, niin mikä takee siitä on, että se ei palaa seuraavana päivänä. Ja sama asiakas, että sä oot maksanut tavaras ja se on palannut, niin kuka sen korvaa ja miten? No, siitähän on Wildberries huolehtinut. Itse asiassa juuri viikkoa ennen kuin ensimmäiset iskut alkoi, niin Wildberrieshän on päivittänyt näitä käyttöehtojaan. Ja tosiaan muokkasi niin, että Wildberries ei ole vastuussa siitä, jos droni iskee ja tavara palaa, niin Wildberries ei korvaa kenellekään yhtään mitään. Joo, ja tästähän tuli just tällaisia salaliittoteorioita, että Wildberries sai tietää näistä iskuista etukäteen jotain tiedustelutietoa juuri sen takia, että he ovat lähellä presidentin kansliaa väikytystä. Mutta toisaalta Ozon teki tämä saman. Joo, no mutta se ei välttämättä. Niin, Yandex Market, joka ei ole, teki tämän vasta iskujen jälkeen, mutta sekin on lähellä Kremliä. Mutta se ei niinku sulje toisiaan pois, että esimerkiksi varmasti Ozonilla on, siis Ozon on toinen valtava ketju Venäjällä, niin varmasti varmasti joku, joka monitoroi esimerkiksi Wildberriesin käyttöehtoja ja niin kuin peilaa niitä itselleen, ihan varmasti. Siis tämä ei sulje sitä salaliittoteoriaa pois. Toinen, minkä mä oon nyt kuullut, niin tämä nyt on ihan sakea, mutta että se olisi Kadyrov. Että ne ei ole ei ukrainalaisia, vaan että Kadyrov pommittaa kostoksi Wildberriesia, mutta se on kyllä niin. Ehkä se kertoo enemmän siitä, että millainen niin kuin tunnetila siellä Venäjällä nyt on, että jotain on tapahtumassa, kukaan ei oikein ymmärrä miksi. Ja niin kuin tosi vaikea yhdistää siihen alkusyyyn. Se musta on kaikkein huvittavinta, että siinä on paljon videoita, missä näytetään näitä ihmisten reaktioita, ja muun muassa kuvattiin yksi mummo, siis semmoinen iäkkäämpi rouva, joka oli sitten että Elektrostalissa ja Moskovan naapurissa, että
että me herättiin meluun, luultiin, että sota on alkanut. Ja sitten se oli pitkään sitten jatkoi sitä tarinaansa ja siinä oli, että minä en oikein ymmärrä, että miksi he tänne lentävät. Täällähän on ihmisiä lähellä, että täällä voi vahingoittaa tavallisia ihmisiä. Niin. Tervetuloa vuoteen 2026. Kyllä. Ehkä sota on alkanut nyt, niin kuin 4,5 vuotta myöhemmin. Niin. Joo, mutta palataan ehkä kysymykseen, että minkä takia juuri Wildberries. Sehän on herättänyt kysymyksiä erityisesti Venäjältä. Tämä on todella paljon spekuloitu. Mehän emme tiedä varmasti. Ukrainan virallinen selitys on se, että Wildberries on myynyt tarvikkeita rintamalle. Että sieltä saa sotakalustoa, joo. Lennokkeja, pimenäkölaitteita, näitä sirpalasuojaliivejä, kaikkea tällaista. Niillä oli ihan sellainen, että jos sinne kirjoitti kaikki SVOta, eli erityissotilasoperaatioita varten, niin sieltä sitten tulee kaikki, mitä voi sotaan ostaa. Tämä on muuten piilotettu nyt tämä osio. Joo, se on nyt piilotettu, se on totta. Mutta toimittajat olivat soittaneet, siellä niin oli tällaisia lisätarvikkeita lennokille, että tällainen pudottaja, eli millä pystyy granaattia pudottamaan, niin olivat soittaneet niin myyjälle kysyneet, että sopiko tätä tähän granaattia. Se, joo, sopi tosi hyvin. Mihin muuhun se voisi sopia? Niin. Mitä muuta sä pudotat lennokeilta? Et sen kameroitakaan siitä tiputa tai muuta tavaraa. Niin. No joo. Periaatteessa toi on varmaan ihan hyvä syy, mutta siis osan tämä Wildberriesin suurin kilpailija tekee ihan samaa, ei ehkä niin räikeästi. Tavallaan Ukrainan tämä perusto tuntuu vähän ontuvalta. Että se voi olla niin osa syy, mutta ei koko syy. Siis puhutaan nyt suoraan asiasta taas. Mä luulen, että mä aina otan nämä niskoilleni, mutta mun mielestä siis tämä on käytännössä terrorismia. Sitähän se on. Se on pelottelua. Se on pelottelutaktiikka. Siis toki tämä on oikeutettua terrorismia mun mielestä, vaikka en tiedä, onko tällaista olemassakaan, nyt mutta tässä joku leikkaa meemin. Mä menen todella syvälle tässä, joo, mutta mikä tämän pointti oikeasti on? Tämä on niin tärkeä instituutio, tämä Wildberries venäläisille. Ja Ukraina on yrittänyt jo monen vuoden ajan saada tämän sodan vähän niin kuin lähemmäs tavallista venäläistä, koska venäläistä ei oikein, niin kuin tuosta mummonkin kommentista tuli, niin ei ne miellä sitä omaksi sodakseen, ne ei oikein miellä sitä sodaksi. Se on joku juttu, joku operaatio jossain, ei tarvitse siitä välittääkään. Niin tämä ja sitten nämä tai öljyjalostamopommitukset, niin ne rikkovat sitä jokapäiväistä niin kuin kaavaa. Niin. Ja siis tavallaan se on terrorismia. Siis se ei ole sotilaallinen, esimerkiksi Wildberries, niin se ei oikeasti vaikuta siihen sodan käyntiin millään tapaa. Niin kuin hyvin marginaalisesti. Kyllä se on niin. Hyvin, hyvin marginaalisesti. Mutta se vaikuttaa mielipiteisiin. Ja tämä mun mielestä on mielenkiintoinen taktiikka siinä mielessä, että Venäjähän käyttää ihan samaa terroritaktiikkaa, mutta Venäjä pommittaa suoraan Ukrainan kansalaisia, suoraan asuintaloja. Ja Venäjä on pommittanut myös ukrainalaista Nova Pochtaa jo vuodesta 2023 lähtien. No niin onkin jo Nova Pochta, niin, joo, kyllä. Että on useita iskuja ollut. Tosin Ukraina on nyt tehnyt enemmän iskuja, mutta ehkä siinä on tällainen kostomotiivi. Mä en kutsu tuota terrorismiksi. Mä en ymmärrä, mitä se haet takaa, että se pelottelutaktiikkaa, mutta ei mun mielestä terrorismia, mutta selvästi edelleen pyritään ehkäisemään siviiliuhreja, että tässä on ollut todella vähän, mutta tuhoamaan Venäjän taloutta. Mutta just tämä, että mun mielestä tämä on hyvin mielenkiintoinen, vaikka periaatteessa Geneven näiden sopimusten mukaisesti tämä on itse asiassa sotarikos, koska siinä isketään siviilikohteisiin oikein selkeästi tarkoituksella. Mutta toisaalta mun mielestä se on aika ovela taktiikka, koska niin kuin, rehellisesti sanottuna kukaan ei välitä enää mistä siviilikohteista tässä sodassa, koska Venäjähän on iskenyt jo ihan mihin vaan siellä Ukrainassa. Ja sitten niinku toisaalta tämä on niinku, mun mielestä on jollain tapaa ainoa keino, että ilman suuria siviiliuhreja vaikuttaa kuitenkin siviilien elämään tosi paljon.
Mun mielestä aika ovela. Siis tavallaan niin kuin, mä ymmärrän, mitä he hakevat sillä, mä ymmärrän, miksi he sen tekevät. Mä en tiedä, tueeko mä sitä, eikö mä tue sitä. Mä tuen siis Ukrainaa ylipäätään, mutta niin kuin... Niin, onko tämä iskukohteista paras mahdollinen, niin sitä ei kannata sanoa. Mutta aletaan myös vähän niin kuin mittakaavaa. Tässä on niin kuin kaksi näkökulmaa, että kuka tästä kärsii taloudellisesti, että miten tämä vaikuttaa. Että täällä tulee olemaan niin kuin vaikutuksia ihan makrotalouden tasolla. Tässä on niin kuin 10 000 työpaikkoja. Tämä koskettaa satoja tuhansia pienyrittäjiä, joten varastot on palannut. Meillä on nähty nyt todella paljon sellaisia videoita, että ihmiset niin kuin itkevät, että heidän koko varasto paloi. Wildberries ei korvaa mitään tai korvaa joku alle 5% siitä summasta, jotain korvauksia siinä on alettu maksaa, mutta tuntuvat ihmisistä enemmän niin kuin loukkaukselta. Ja nämä niin kuin pienyrittäjänä on pantanut asuntonsa, pantanut autonsa, ja se mitä heille tarjotaan on tyyliin, että voitte olla maksamatta teidän lainaa vähän pidempään. Että tuhoaa monia pienyrityksiä. Siellä nyt on jo uutisia, että 30% on noussut hinnat. Kaikilla Wildberries on kaikkeen Wildberriesissä käytännössä. Että se on niin kuin riskipreemio, että kuka näitä vakuuttaa sitten, ei kukaan. Ja sitten on erikseen tämä Wildberries, niin kuin, tosiaan todella paljon velkaa, että millä tavalla tämä tulee iskemään tähän VTV-pankkiin, joka on tätä Wildberriesia rahoittaa, joka on muutenkin sellainen valtion roskapankki, että se on ihan jatkuvasti tehnyt huonoja sijoituksia. Sillä on nytkin sellainen 700 miljardin ruplan reikä sen reservissä, että se piti jo niin kuin vuosi sitten hakea lisärahoitusta, jota se ei vieläkään saanut. Miten niin kuin se pärjää tämän kanssa, niin todella mielenkiintoista nähdä, että täällä voi olla ihan niin kuin makrotaloudellisia seurauksia. Voi, joo, siis VTB on myös sellainen pankki, että sen ei anneta kyllä hukkua varmasti, että se jollain tavalla pelastetaan, mutta millä rahalla? Ja silloin sitten taas niin kuin kerrannaisvaikutuksia koko Venäjän talouden läpi. Ihan varmasti se on niin valtava pankki, ja siis tosiaan, jos Wildberries kaatuu, jos se menisi konkkaan tässä, niin se olisi kyllä, no sanotaan, mä en nyt väitä, että se kaataisi välttämättä Venäjän taloutta, mutta kyllä se niin kuin ison lovin aiheuttaa no, siis ihan varmasti. Mikään ei koskaan kaada taloutta niin kuin lopullisesti, mutta se olisi iso kriisi. Deripaska tai venäläinen oligarkki on sanonut suoraan, että Wildberriesin konkurssi niin tuhaisi Venäjän pankkijärjestelmän. Ja Venäjän pankkijärjestelmä on muutenkin vähän niin kuin sanoisin huonossa hapessa. Huonossa hapessa, puhutaan siitä muuten hetken päästä. Mutta joo, mitäs sitten? Otetaan seuraava aihe vielä tähän väliin. Joo, puhutaan Krimistä. Puhutaan Krimistä, eli toki Venäjällä isketty Krimille Venäjään, niin se otettiin tämä vähän niin kuin sivuun tästä. Eli sielläkin on tapahtunut jännittäviä juttuja, että jo niin kuin keväällä Ukraina alkoi hyvin laajasti käyttämään tällaisia keskipitkän matkan lennokkeja iskemään Venäjän logistiikkaa. Et ensin iskettiin rekkoihin, jotka tätä maakäytöä pitkin kuljettivat tavaroita, muun muassa polttoaineet Krimille. Ja siellä alkoi tämä polttoaine- tai bensapula ensimmäisenä, ja se on vaan pahentunut. Siellä tällä hetkellä ei myydä bensaa ollenkaan, sitä ei ole. Sitä on varattu, kaikki mitä sisään tulee, niin on varattu julkiselle liikenteelle ja pelastusviranomaisille. Siellä ei myydä myöskään vettä eikä sähköä kovinkaan hyvin. Joo, siis se sähkö on isketty, että siellä on niin kuin jatkuvasti pula sähköstä, ja generaattoria ei voi pyörittää, koska generaattorit pyörii pääosin bensalla, josta on jälleen kerran pula. Sitten Venäjä yritti sitten korjata tätä tilannetta, kun se maakäytävä alkoi olla sen verran riskialtis, että jotkut uskit eivät enää suostuneet. Tai jos suostuivat kuljettamaan jotain Krimille maakäytävää pitkin, niin vaativat sitä tyylin kuukauden palkan. Niin se kävi aika kalliiksi. Sitten lähetettiin näitä jokilaivoja, ei sellaisia turkulaisia jokilaivoja, vaan sellaisia rahtialuksia, millä kuljetetaan muun muassa öljyä ja kaikkia muita tavaroita ton jokea pitkin. Ja se oli muutamana päivänä niin Ukraina iski myös niihin. Et niitä ei upotettu, mutta niistä iskettiin yleisöisiä ohjaus, tai mikä onko se kapteenin dekki vai miksi sitä sanotaan. Joo, no se just, joo, kyllä. Että kaikki ne... Komentosilta on komentosilta. Että se laiva yleensä muuttui sen jälkeen ohjauskelvottomaksi, ja ne pystyy korjaamaan... Kapteenittomaksi. Että se uppoa, sen pystyy hinaamaan, sen pystyy korjaamaan,
Mutta Ukraina iski yli 100 tällaisen laivaan niin kuin lyhyen ajan sisällä, ja Venäjä joutui kokonaan sulkemaan tämän Azovenmeren kauppaliikenteen. Niin, Kyllä. miten ne, niillä on ehkä 1 tai 2 sellaista paikkaa, missä näitä laivoja voi korjata, eli 2 laivaa voi kerrallaan korjata, ja kaikki muut odottavat sitten jossain. Mutta ehkä tässä Krimistä ehkä sen verran mainittava, että siis Krimhän on alun perin, ja vielä Ukrainan aikaan se on ollut semmoinen lomakohde, ja se on ollut se elinkeino siellä, että sinne tulee paljon lomalaisia, se lomakausi ruokkii käytännössä koko vuoden, koska ei siellä kauheasti tuotantoa ole muuten. Nyt sodan alettua siellä on edelleen ollut, me puhuttiin viime vuonnakin siitä, että siellä on edelleen lomalaisia, vaikka siellä lentää ohjuksia ja droneja yli ja muuta, niin välillä sinne osuukin jotain, mutta silti niin kuin porukka menee lomalle. No tänä vuonna se lomakausi on nyt käytännössä niin kuin peruttu sieltä kokonaan, niin kun siellä ei ole bensaa, siellä ei ole sähköä eikä vettä, ja sekin bensa, mikä sinne niin kuin päätyy, niin siitä on paljon videoita, missä jopa tuommoinen bensageneraattori, joka ei ole mikään niin kuin maailman vaativin vehje polttoainelaadun kannalta, niin nekin hajoaa siinä. Se bensa, mikä sinne tuodaan, on aivan surkealaatuista. Joo, ja siis nyt on kesä tosiaan, että nyt on vasta tämä turismisesonkin, no se on menetetty, mutta mitä tulee tapahtumaan talvella, että Krim on subtrooppinen ilmasto, mutta on sielläkin... Krimillä on lunta talvella, kyllä siellä tarpeeksi kylmä on. Kyllä se, niin kuin, mä itse asiassa veikkaisin, että siinä on, ei se kaukana ole tästä Etelä-Suomen lämpötiloista talvella. Kyllä se varmaan aavistuksen lämpimämpi on, mutta kyllä siellä lunta on ja jäätä ja muuta, että kyllä se tarpeeksi kylmä paikka on. Joo, okei, siellä on talvi, mutta se on vaan niin paljon lyhyempi kuin Suomessa. Mutta siis kuitenkin, että mikä tässä niin paranisi, että tähän todennäköisesti vähän niin kuin liittyy tähän Zelenski julisti tällaisen 40 päivän kampanjan, jolla pakotetaan Venäjä takaisin neuvottelupöytään, ja kyllä tämä nyt selkeästi vaikuttaa siltä, että nämä kaikki iskut olivat osa tätä sarjaa, mutta mikä muuttui sitä 40 päivän jälkeen, että... Mä itse asiassa luulen, että Krim ei välttämättä ole osa sitä kampanjaa, koska Krim on myös tosi tärkeä sotatanner, että sieltä Venäjä käyttää sitä laukaisu-alustana ja siellä majoittuu joukot ja niin edespäin. Ja logistiikkakeskuksena kyllä. Logistiikkakeskukset, se on hyvin tärkeää niin kuin sotilaallisesti katkaista Krim pois. Ja se on käytännössä melkein onnistunut jo. Ei ihan täysin vielä, kyllä siellä jotain vielä on, mutta sanotaanko ainakin vaikeutettu tosi paljon Venäjän just sen alueen niin kuin rintamaa. Joo, ja tähän tulee päättymään muutaman päivän kuluttua tämä Zelenskin asettama 40 päivän raja. Mitä luulet, nähdäänkö iskua Krimin sillalle? Se olisi aika hieno loppuhuipentuma, kyllä sanoisin, että se olisi aika hauskaa. Mä jotenkin kanssa luulen, että Ukraina pystyisi siihen myös. Heillä on niitä balistisia ohjuksia tällä hetkellä vissiin niin kuin muutama, niitä Flamingoja, mitä nämä onkaan nimeltään, ja droneja ja kaikkea. Toki Venäjä nyt varmaan, mä luulen, että se on yksi suojeluimmista kohteista Venäjällä, tämä silta, varmaan heti Valdain Putinin residenssin ja Moskovan jälkeen. Joo, todennäköisesti. Mutta kyllä sinne varmasti pystyy jollain niin kuin iskemään. Joo, mielenkiintoista nähdä, miten tämä ylipäänsä niin kuin etenee tämä Krimin tilanne, että siis siellä, no ei voida sanoa, että siellä olisi vielä ruokapulaa, mutta siellä on selvästi pulaa. On tulossa, kyllä. Siis bulkkielintarvikkeet, niin kuin sellaiset riisipasta, kaikki mikä niin kuin maksaa vähän, mutta on iso pakkaus, niin se kuljetusten hinnat on nousseet niin paljon, niin niistä todennäköisesti on pulaa ja näkyy jo jonkin verran pulaa tällä hetkellä. Että. Ja siis rahapulaa tavallisilla kansalaisilla, kun heillä meni se elinkeino käytännössä tänä vuonna täysin kokonaan, niin millä ne ruokkii itse loppuvuoden. Ei Venäjä ole kovin tunnettu siitä, että se auttaisi asukkaitaan tällaisissa tilanteissa ainakaan kovin anteliaasti. Eikä erityisesti miehitettyjen alueen asukkaita. Ei todellakaan, joo. Kuka niistä välittää. No joo. Siis Vladimir Solojoillahan oli mielenkiintoinen puheenvuoro tässä vähän aikaa sitten, että hän ehdotti, että nyt kun meillä on näitä väliaikaisia vaikeuksia, niin meidän pitää siirtää näitä rintaman lähellä olevilta alueilta, kun ihmiset vaikkapa Siperian asumaan. Tällaista on joku yrittänyt. Krimiltä on jo siirretty ihmisiä Siperiaan. Katsokaa vähän historian kirjoja.
Hän ei maininnut Krimiä, koska hän varmaan ymmärtää, että Krim on Putinille niin tärkeä, että se on sellainen kruununjalokivi, että se on nyt erittäin oloa, mitä siellä tapahtuu. Että ylipäätään, kun miehitetyltä alueilta ja rintama-alueilta siirretään ihmisiä Siperiaan, niin siinä on tietynlainen konnotaatio Venäjän historiassa. Joo, mutta kun hän ei edes erota niin miehitetyltä alueet, vaan niin Belgorod, Kursk, kaikki nämä, niin kaikki Siperiaan. Niin. Tämä kolmen päivän sota on johtunut siihen, että Venäjän TV:ssä ihan avoimesti pohdiskellaan sitä, että pitäisikö väestö siirtää suojaan. Täytyy sanoa, että niin Solovjovin mittapuolessa tämähän oli tosi hyvä idea. Ei tästä siinä mitään. Niin. Mutta joo. Okei. Otetaan pieni välitauko tähän. Otetaan pieni välikysymys. Meitä on kysytty siis, kun nyt ei ole ihan lähiaikoina tulossa kysymysjaksoa, niin pistetään tähän. Meitä on kysytty, että pelottaako meitä tehdä Venäjä kautta Putin-kriittistä podcastia? Pelottaako sua, Anton? Joo. No ei. En mä tiedä. Sähän et ole Venäjän kansalainenkaan enää, ei sulla ole mitään hätää sen kanssa. Joo, mä en ehtinyt siihen junaan muuten, se nousi se hinta niin paljon nyt. Okei. No siis joo, mua ei jotenkin pelota. Musta tuntuu, että Venäjän suurlähetystöllä on todella vähän suomea osaavia ihmisiä, jotka jotenkin tarkkailisivat suomalaista mediakenttää, meillä on niin pieni. Ja sit, niin you had one job, niin sanotusti, mutta ei. Joo, että niin. Mä en matkusta Venäjälle, mulla ei enää ole kovin läheisiä ihmisiä Venäjällä, niin silleen ei pelota, ehkä muuta puuttuu itse suojavaista, mutta sama täällä joo, ja sitten siinä on se, kun mehän ei olla varsinaisesti Venäjän vastainen tai Putin vastainen, Putin vastainen podi ehkä olemme kaikki. No miten ei ehkä. Niin, mutta siinä mielessä, että siis me yritetään kertoa tosiasioita, ja jos tosiasiat sotii niin kuin Venäjää vastaan, niin sanotusti Venäjän hallintoa vastaan, niin voi. Että mikä siinä on sitten vaihtoehtona olla puhumatta niitä vai? Että se on, ei pelota. Ei Suomessa, ei täällä tarvitse pelätä onneksi. Tämä on ihan turvallinen olo. Mutta venäläisiä vähän ahdistaa. Tämä FOM, Fond общественное мнение, eli kansan mielipidejärjestö, mikä nyt ikinä onkaan, semmoinen kysely. Siis, Venäjä on valtion omistama valtio, tai tällainen kyselyplatformi tai se tutkimuslaitos. Kyllä. Se julkistaa joka perjantain tällaisen ahdistuneisuusindeksin, eli siinä kysytään, että ahdistaako, tai ovatko ihmiset ympärilläsi, ovatko he ahdistuneita vai rauhallisia. Tämä nyt me näytetään tämä kuva tässä YouTubessa muualla, sitä ei nyt valitettavasti kauheasti näy, mutta pistetään linkki siihenkin. Niin siinä on, trendi on aika mielenkiintoinen, eli siis yhä enempiä ahdistaa, yhä vähempi on rauhallinen. 57% sanoo, että ympärillään ihmiset ovat ahdistuneita. Ja 37% sanoo, että ovat hyvin rauhallisia vieläkin. Ja vissiin vähän aikaa sitten tapahtui tämä muutos, että kun aikaisemmin se rauhallisten osuus oli aina isompi. Joo, se meni huhtikuussa. Se kääntyi sinne semmoinen risti, niin kuin tuossa kuvassakin näkyy, niin se meni huhtikuussa ristiin, jolloin ahdistuneita on sitten enemmän. Edellisen kerran tämä sama tilanne oli silloin, kun Ukraina hyökkäsi Kurskin lääniin. Silloin oli about samoissa luvuissa kuin nyt. Ja pahimmillaan se oli sitten, kun oli liikekannallepano pari vuotta sitten, tai 3 vuotta sitten, 2022. Niin silloin oli ahdistuneita 70%. Mutta yksi jätkä ainakin on vähän ahdistunut. Dmitri Medvedev nimittäin. Hän tuossa piti tuommoisen palopuheen. Hän oli kyllä aika huonon näköinen, pakko sanoa, että ei nyt lukismiin lähetä, mutta kyllä hän näytti vähän, kuluneelta. Niin hänellä oli sellainen fraasi, että ainoa tapa säilyttää Venäjä on voittaa erikoissotaoperaatio. Bum. Joo, kuulostaa aika vaaralliselta. Eli Venäjä ei tule säilymään, kyllä. Ei se nyt oikein, ei näytä todennäköiseltä tällä hetkellä, että Venäjä tätä voittaisi, mutta tässä on ollut aika paljon käänteitä, että mitä ollaan tätä sotaa seurattu yli 4 vuotta, niin. Mutta ei toki voida sulkea pois, mutta vaikea nähdä, miten Venäjä tällä hetkellä se voisi voittaa.
erityisesti talouden takia. Mennäänkö talousuutisiin? Mennä vaan. Joo, Venäjällä, no sanotaan lyhyesti, että taloudella ei mene hyvin. Mainitsinkin jo, että kesän alussa tuli nämä investointiluvut -14. Venäjän osakemarkkinat ovat olleet laskussa 19 viikkoa ja se on uusi maailmanennätys. Se on aika kova. Edellisen kerran Dow Jones laski 9 viikkoa putken maalis-toukokuussa 2023, niin kuin näistä suurista maailman pörsseistä. Ehkä en mä tiedä, jos Afrikassa voi olla isompi maailmanennätys, mutta ainakin siitä, mitä löysin. Niin 19 viikkoa putkeen, että nyt ollaan indeksi on laskenut lokakuun 22 tasolle. Eli se on kuitenkin siinä välissä päässyt nousemaan vielä sodan aikana, että se niinku ei ole ihan niin dramaattista. Joo, mutta tätähän ei ole niin inflaatiokorjattu tätä indeksiä, että se on Eli se on laskenut tosi paljon kyllä. todellisissa luvuissa. Joo, kyllä. 4 vuotta inflaatiot, mitä se on kertonut inflaatio joku 50%, niin se vielä joo. Siihen päälle. Joo. Sitten kesäkuussa meillä on tällainen kesäkuun alussa jännä episodi, kun Nabiulina, eli keskuspankin johto, oli kateissa, ja sitten alettiin kovin paljon spekuloimaan sitä, että vaihdetaanko nyt keskuspankin johto. Varmaan joudumme... Me ei löydy sitä oikeatakaan. Niin. No siis siinä on selvästi ollut tällaista niin pientä jännitettä, että Putin on jatkuvasti nyt kesällä puhunut siitä, että ohjauskoron pitää laskea. Ja keskuspankki on laskenut, niillä oli 2 tällaista kokousta, missä ne päätti ohjauskorosta, ja ne laskivat sitä 0,25%, eli tällainen nyt käytössä minimaalinen, mitä se on ollut. Ei laskettu käytännössä niin. Niin, että se oli aikaisemmin ohjauskoro 14,5, nyt se on 14, ja tätä on sanottu tällaiseksi homeopaattiseksi ohjauskoron alennukseksi. Semmoista just, joo, kyllä. Tällainen niin keskuspankki on selvästi Italian lakko, että jos katsoo niiden pressejä, niiden, mitä ne on muuttanut, niin inflaatioennusteet, mitä niin kuin kaikki analyytikot odotti, että se vähintään tulee niin kuin säilymään, tai että se tulee säilymään ennallaan tämä ohjauskorko, mutta keskuspankki päätti sen laskea. Ilmeisesti he eivät halua ihan olla avoimessa tällaisessa konfrontaatiossa Putinin kanssa, joka vaatii ohjauskoron laskua. Mutta se on semmoinen pieni keskari, tiedätkö, siellä takataskussa. Että siinä on se on keskari, se on Italian lakko käytännössä. Homeopaattinen ohjauskoron lasku. Te vaaditte ohjauskoron laskua, here it comes. Elätkää tämän kanssa nyt seuraavat montako viikkoa se on ennen seuraavaa tarkistuspistettä. Niin. Tämähän, niin kuin, minkä takia sitä ollaan toivottu, on sen takia, että kun valtio joutuu rahoittamaan itseään näillä velkakirjoilla, niin että heillä olisi alempi korko, ja sitten kaikki nämä suuret valtioyritykset, niillä tulee paljon velkaa, että ne on tappiossa sen takia, että joutuu maksamaan niiden suuresta velasta niin paljon korkoa. Mutta ei nyt lähdetty laskemaan sitä ohjauskorkoa, jotta ehkäistä inflaatiota. Inflaatio on silti kiihtynyt, että siellä viikkoinflaatio on ollut 0,15–0,3. Eli viikkoinflaatio on ollut saman suuruista kuin se oli silloin, kun ohjauskorko nostettiin 21. Eli jos joka viikko on inflaatio on 0,3%, niin se tarkoittaa vuositasolla, mitä se on, 16–18%. Eli melko ripeätä tahtia ollaan mennyt kesällä, mikä on erittäin epätavanomaista, koska kesällä yleensä tällaiset vihannekset ja kaikki niin kuin satakauden myötä, niin hinnat laskee. No eivät ole laskeneet. No, mutta kun ei ole satokautta, kun ei ole bensaa. Niin, no dieselillä... puhutaan ensi jaksossa, mutta kyllä, dieselillä puimukoneet pääsee dieselillä, mutta toki logistiikka vaikuttaa. Ja bensan hinta on noussut sellaiset 2–1% niin kuin joka viikko, mikä on ruokkinut tätä inflaatiota myöskin. Mitäs kaikkea muuta? Niin, no, Duuma hyväksyi lain, jonka perusteella Venäjän hallituksen ei tarvitse enää hyväksyttää, jos he nostavat niin kuin omaa budjettia, muuttavat omaa budjettia, eli ottavat lisää velkaa. Et aikaisemminkin se oli eli tällainen... Duuma otti itseltään siis niin kuin sen tärkeimmän oikeuden käytännössä pois. Siis no käytännössä. Siis mitä varten Duuma alun perin on? Ylipäätään kaikki parlamentit, jos nyt niin kuin yksinkertaistetaan, niin se on parlamentti valvoo, mihin valtio käyttää rahaa. Niin kuin näin hyvin tiivistyisesti, koska kaikki niin kuin lait periaatteessa liittyy siihen. Niin nyt Duuma on sanonut, että okei, whatever, että tappi on auki, käyttäkää rahaa, mihin ikinä haluatte, teillä on rajattomasti oikeuksia, meitä ei tarvitse kysyä.
No joo, Duuma on muuten käsiohjauksessa, että kaikki mitä se sen eteen tuotiin. On, mutta siis on totta kai. Mutta... Siis totta kai, siis kyllä me se tiedetään, mutta niin kuin näin paperilla, tältähän se kuulostaa. Se on vähän silleen, että me ei jäävätä itsemme tästä, hoitakaa itse omat velkanne. No, joo, että siis että ne tekevät jonkun budjetin, Duumahan se hyväksyi, mutta sitten se on kuitenkin vain tällainen suositus, koska hallitus ei sitä vapaasti muuttaa kertomatta edes. Ja mutta niin kuin just mielenkiintoista, että minkä takia tällainen laki otettiin käyttöön. Se on prosessien optimointia, Anton, ihan turha välivaihe. Kato, ei sitä tarvita. Ei niistä, niin kuin, siis ne tekee kuitenkin se, mitä heidän käsketään tekevän, niin se on prosessien optimointia. No, mutta siis ihan oikea selitystä, että erityisesti niin kuin tammi- ja helmikuussa niin Venäjällä se budjetti lähti niin käsistä, että oli oikeasti vaikeuksia saada nopeasti rahaa. Että he tarvitsivat, niin kuin, heillä ei ollut aikaa käydä Duumassa siinä välistä, että se oli lähellä. Olisi tullut niin kuin valtiolle maksuvaikeuksia. Niin, okei, nyt öljyn hinta on taas ollut vähän nousussa. Se auttaa Venäjä vähän, mutta ei se niin kuin muuta sitä perusasetelmaa, että valtion budjetti on valtavan alijäämäinen. Niin tällaiset hyväksyttiin, mutta pankit tai nämä sijoittajat näihin valtion velkakirjoihin, ne eivät ottaneet tätä kovin ilolla vastaan, että se kun tämä laki hyväksyttiin, niin heinäkuussa Venäjä perui 3/4 huutokaupasta, koska näin velkakirjojen huutokaupasta, koska niillä ei ollut kysyntää. Yksi huutokauppa onnistui, siinä valtio onnistui meidän velkakirjoja 10 miljardilla ruplalla, ja tavoite oli 1500 miljardia, eli alle prosentin siitä saivat. Venäjän hallitus sitten alkoi sanoit, että me ei enää sitten järjestetä niitä. Eli näissä velkakirjahuutokaupoissa aikaisemmin myytiin tällaisia kiinteän koron velkakirjoja. Ne eivät käyneet kaupaksi, niiden hinta jälkimarkkinoilla nousi, tai se tuotto nousi jostain 14,5–16, vaikka periaatteessa odotettavissa oli, että ohjauskorko laskee, mutta samalla odotettavissa, että myös inflaatio kiihtyy. Se nyt näyttää siltä, että Venäjän hallitus nämä 1500 miljardia ruplaa, niin ne pakottavat, että ne myy niitä markkinoilla pakottaa valtion pankit, eli Sberbank ja VTBn ostamaan niitä. Siitä on ollut jonkin verran lähteisiin perustuvia uutisia, mutta se ei vielä paperilla katsota miten käy, mutta siis tavallisia markkinamekanismeja ei ole aina onnistuttu houkuttelemaan uusia velkakirjoja. Eli Venäjällä on vähän velkaa, mutta vähän rahaa. Vähän velkaa, vähän rahaa, mutta ne joutuvat maksamaan silti näiden korkeiden korkojen takia. Järkyttäviä korkoja, kyllä. No joo, seuraava aiheeseen. Meillä on aika pitkä jakso tänään, mutta kesä on ollut pitkä ja me ollaan oltu pitkään pois, niin suotakon tämä meille kerran. Muuten pyritään pysymään tässä tunnin sisällä ainakin. Mites Yhdysvallat ja Venäjä ja rauhanneuvottelu? Onko ollut rauhanneuvottelu? Mun mielestä ei ollut yhtään mitään tässä koko kesän aikana. No mun mielestä on ollut. Ei mitään sellaista niin kuin vuonna 2025, kun me oikeasti odotettiin jotain tapaamista, mitä ne sanoivat. Onneksi ei sellaista tarvitse enää katsoa. Mutta mielenkiintoinen detalji oli, kun Putin kertoi haastattelussa, tai hän oli haastatteluissa, hän luki telepromptista jotain vastauksia hovitoimittajalle, että Ukraina oli ehdottanut erilaisia tulitaukoja, esimerkiksi tällaisen kaukoiskua ja kieltävän tulitauon, eli että näitä lennokki-iskuja ei ollut. Ja Putin sanoi ihan niin kuin myönsi suoraan niin kuin TV-lähetyksessä kaikille venäläisille, että no minä sanon ei, koska me iskemme myös heihin ja nämä iskut sattuvat Ukraina enemmän kuin nämä Ukrainan iskut sattuvat meihin. Ja minähän paskat välitän siitä, että miltä teistä tuntuu. Minä päätin näin. Niin, että miltä tavallisesta venäläisestä tuntuu, että kuinka paljon häntä lämmittää se, että Ukraina kärsii enemmän. Tietysti joitakin varmaan lämmittää, mä luulen. No ehkä jo korkeintaan 10% sellaisia fanaattisia, propagandamyrkyttämiä ihmisraunioita, mutta kaikille muille, niin, ja kyllä tämä on niin kuin alkanut näkymään myös näissä kaikissa kyselyissä, että kannattaako venäläistä rauhaa. Tuntuu, että todella moni on jo väsynyt. Mun mielestä Sberbankin johtaja hiljattain
valtion suurimman pankin johtaja, niin hän sanoi, että minä ajattelen samaa kuin mitä kaikki normaalit ihmiset, että mitä tämä sota saataisiin päättymään. Kyllä. Tuollaista, jos vielä voinut sanoa pari vuotta sitten, toi muotoilukin on vähän tollainen varovainen, että sodan päättyminen voi tarkoittaa voittoa, mutta että se voidaan tulkita eri tavalla, mutta se ei ylipäänsä sanottu sen ääneen, niin kertoo kyllä niin kuin asenteiden muutoksesta. Todellakin, joo. Joo. Niin, sittenhän meillä oli tämä yksi liikemies, joka kävi vähän Kiovassa, eli siis ilmeisesti kyseessä ollut Roman Abramovich, josta on Putin mainitsi sen nimeltään yksi liikemies, mutta niinhän hänen tyttäretkin ovat tämä nainen ja tuo nainen. Niin mun mielestä Zelenski myöhemmin vahvisti, että Teripaska kävi Kiovassa, että hän oli siis Abramovich. Abramovich, juuri niin. Hän oli käynyt, Zelenski vahvisti tämän, eli siellä vietiin jotain viestiä suuntaan ja toiseen, mutta mielenkiintoista niin Putinin muotoiluus oli se, että Abramovich tuli pyytämään tätä, että hän kävi hakemassa niin lupaa, että tällainen niin eliittikin vähän aktivoituu ja etsii jotain ulospääsyä tästä sodasta. Se ei kuulosta kovin uskottavalta skenaariolta, että Abramovich pyysi lupaa. Mä luulen, että hänet oli käsketty, mutta mun mielestä se Putinin lipsautus siitä, että hän itse pyysi lupaa, niin Putin ei itse oikein ymmärtänyt, mitä hän sanoi siinä, ja hän sanoi tosiaan sen, että eliittikin yrittää tästä päästä pois. Kyllä. No sitten oli todella vähän aikaa sitten todella mielenkiintoinen yhteinen pressitilaisuus Kazakstanin presidentin Tokayevin kanssa, eli Putin ja Tokayev istuvat siinä edessä, ja tämä Tokayev sanoi siellä selvällä venäjän kielellä, että Kazakstanissa ei oikein, ja kaikkialla muuakaan ei oikein ymmärretä Ukrainan ja Venäjän sodan syitä. Että hän sanoi, tosi hauska tämä lainaus, että Azerbaidžanin ja Armenian sodassa syy oli selkeästi historiasta. Tästä konfliktista me mukaan lukien ei ole ymmärrystä, mikä on sodan syy. Tämä kyllä on. Ja se piti nähdä se Putinin naama siinä kohtaa, koska se näki, niin kuin sen naamasta oikein heijastui, että hän ei ollut kovin tyytyväinen tähän ilmoitukseen. Joo, siis kuinka monta kertaa mekin ollaan niin revitty vitsiä siitä, kun Putin aina aloittaa niin sodan syistä, että hän aloittaa jostain 800-luvulta niin jossain haastattelussa ja kertoo jonkun 3 tunnin luennon hänen oma pseudohistoriansa, että minkä takia ollaan nyt tässä tilanteessa. En vieläkään ei ymmärretä. Ei oikein ymmärretä, ei. Ja siis Tokayev on mielenkiintoinen. Hän kierteli ja kaarteli siinä, kun hän on diplomaatti, hän oli YK-varapääsihteeri ja muuta. Ja hänellä oli siis semmoinenkin fraasi siinä samassa puheessa, että heillä ei ole minkäänlaista halua lähteä niin kuin neuvotteluihin välikätenä, että me emme ainakaan lähde siihen. Ja tämä on sellainen fraasi, mitä kukaan diplomaatti ei ole sanonut koskaan varmaan maailman historian aikana. Ja Tokayev sanoi niin oikein kuuluvalla äänellä, että he eivät halua olla missään tekemisessä tämän kaiken kanssa. Tähän ei kosketa 10 metristä tikullakaan. Ei, nimenomaan. Ja siis jotkut tulkitsivat tämän koko jutun niin, että kun Tokayev hän kävi Kiinassa juuri ennen tätä Omskin tapaamista, olisiko tämä ollut viestiksi siltä, että nyt pojat, saatte vähän niin kuin rauhoittua tässä? Joo, tästä on spekuloitu siis paljon. Ihan elinkelpoinen hypoteesi. Mutta toisaalta mä mietin, että eikö Kiinalla ole mitään muuta mahdollisuutta niin varmasti on lähtenytkin muuta kautta, mutta tämä oli sellainen, niin kuin, mun mielestä tämä on aika hyvä, jos olisi tullut diplomaattisia kanavia pitkin Kiinalta, niin Venäjä olisi voinut niin kuin pelata sen alas, että niin kuin olla huomaamatta ikään kuin, mutta tässä kun tätä ei voi edes niin kuin mitenkään, jos joku vaikka toimittaja olisi kysynyt tämän, tai joku diplomaatti Kiinasta olisi sanonut tämän, niin sitten olisi voinut olla vähän niin kuin, mutta sitten kun maan johtaja, vaikka se on Kazakstanin johtaja eikä Kiinan, niin sä et oikein voi niin kuin propagandassakaan, se on vähän vaarallista sanoa, että niin, mutta kun Kazakstan on vihollinen tai jotain muuta sellaista, kun se ei ole. Tiedätkö, se oli aika mun mielestä, jos se oli näin, niin se oli mun mielestä aika ovela kikka, koska koko maailma kuuli tämän, koko maailma huomasi tämän myös, koska tämä oli niin semmoinen, niin kuin, tämä oli Suomessakin uutisissa, että Tokayev ilmoitti Putinille, että ei ymmärrä sodan syytä. Pitäisikö jo lopettaa, joo. Niin. Joo, mielenkiintoista. Myös muut Venäjän lähimaat ovat sanoneet mielenkiintoisia asioita. Azerbaidžanin presidentti Aliyev sanoi suoraan, että Venäjä ei ole luotettava kumppani kaasu- ja öljymarkkinoilta. Ja Azerbaidžan olisi parempi. No toihan totta. On. Ja siis
jätkä käyttää tilaisuutta hyväksi, miksei? Niin. Tämäkin on, niin kuin, tämä on mahdoton. Tästä itse tuli kysymyskin tuossa meille aiemmin, että miten noi eri entisten neuvostomaiden johtajat nykyään puhuu Putinille. Niin tässä tavallaan niin kuin vastauskin siihen, että tämä olisi ennenkuulumatonta pari vuotta sitten vielä, että Azerbaidžanin johtaja olisi niin kuin suoraan dissaamassa Venäjää ja tarjoamassa itse tilalle. Nyt se on sellaisessa asemassa, että se voi. Venäjä on heikko, Turkki on vahva. Azerbaidžan on Turkin kelkassa tässä. Armenian pääministeri myös heitti jo matkortotsekkiakonen. Hän sanoi, että Venäjän tämä kauppaliitto, näiden EU-maiden kauppaliitto on käytännössä pystynyt kuollut, mikä on ihan totta. Että Venäjä on siis asettanut tällaisia terveyteen perustuvia, valvontaan perustuvia pakotteita, muun muassa niin kuin elintarvikkeilla, elintarvikkeilla, että se on elintarvikevientin kielletty, että se on perinteinen kikka. EUstahan se kiellettiin jo 2014, mutta mutta Armenian pääministeri sanoi, että kun Venäjä päättää kaikki säännöt ja sitten itse rikkoo niitä, niin mitä järkeä tässä koko kauppaliitossa on? Vähän vaikeaa. Niin. Mutta sitten taas, että Venäjä on onnistunut, siis me ollaan puhuttukin tästä, että se muutenkin vaatii taitoa, että pilaa välit sekä Armenian että Azerbaidžanin samanaikaisesti, mutta Venäjä on yrittänyt kovaa ja onnistunut siinä. Yritys palkittiin. Joo, kyllä. Mutta sitten puhutaan Trumpista vähän. Mitä varsinaisia niitä rauhanneuvottelut ei vähän aikaa käyty. Mitä on sitten niin kuin tässä tapahtunut? Eli, Trumpilla oli toinen lelu tietty niin kuin siinä välissä, nyt ei hän oikein. Ja on edelleen, ja kyllä se varmaan vie edelleenkin suurimman osa hänen ajasta. Mutta siis Venäjä koko kesän toistanut tätä Anchoragin henkeä, että hän levi jumiin. Se on jäänyt niin jumiin, että Marco Rubio rupesi selvästikin vähän harmittamaan tämä asia, että hän sanoi, että tarvitaan jo jotain uusia ideoita. Tiedätkö, mikä on Anchoragein henki? Mihin Venäjä viittaa tässä? Tämä on aika mielenkiintoinen, koska tätä ei ole avattu koskaan. Mutta tästä on teorioita. Venäjä viittaa aina tällaisiin niin kuin sopimuksiin, jotka ei niihin kirjattu paperille. Ja nämä Istanbulin sopimukset, tämä Anchoragin henki, tai sitten, että meillä luvattiin, että NATO ei laajene itään. Kaikki ne tällaisia asioita. Mitä on sovittu? Siis tarkoitan, mitä on sovittu Anchorageissa, niin ainakin BBCn tietojen mukaan, niin siellä on sovittu sellaista, että ei sovittu, vaan Venäjä on ehdottanut sellaista. Ja kun Yhdysvallat ovat diplomaattisesti niin kykeneviä, että niillä ei ole edes tulkkeja mukana eikä muutakaan, niin siinä on ehkä ollut joku väärinkäsitys, tai sitten ei, mutta Venäjä on tulkinnut sen niin, että Yhdysvallat painostaa Ukrainaa siihen, että Ukraina antaa Venäjälle kokonaan Donetskin ja Luhanskin alueet, ja sitten sen osan Zaporizhian ja Harkovin alueita, mitä Venäjä tällä hetkellä pitää hallussaan. Ja siis Putin on käsittääkseni ymmärtänyt tämän Anchoragein hengen sillä, että Yhdysvallat pakottaa Ukrainan tekemään näin. Ja sitten niin kuin siihen voidaan pitää pieni tulitauko ennen kuin sitten Venäjä ryhmittäytyy uudelleen ja jatkaa matkaa. Mutta miten USA voisi pakottaa Ukrainaa mihinkään? Kun ei voi, eikä varmasti ole luvannut mitään sellaista. Mä luulen, että se vähän kuulostaa siltä muutenkin, miten ne neuvottelut siellä Anchorageissa meni. Et todennäköisesti Putin on ehdottanut tätä, Trump on ollut, että ja sitten siihen se loppui, koska se oli puolen tunnin keskustelu. Siis se oli nähtävissä jo silloin, että se kokous oli epäonnistunut. Sehän oli tuotu todella paljon niin kuin jotain virkamiehiä, jotka nyt sitten lopulta kokoustaneet, että se selvästi päättyi lyhyesti, siellä oli hyvin lyhyt pressitilaisuus. Ja palataanko tähän, että USA ei voi painostaa Ukrainaa, koska Trumpilla ei ole kortteja, koska hän lopetti Ukrainan aseavun pitkälti jo niin kuin heti kaudensa alussa, niin millä hän voi niin kiristää Ukrainaa. Ja miten hän voi kieltää aseiden ostamisen? Se olisi jo niin kuin isku omaan jalkaan täysin, koska miksi? No joo. Joo, mutta mitä muuta Trump on sanonut, että sieltä puhuttiin NATO-kokouksessa, että Ukraina saisi lisenssin näiden Patriot-ohjusten, PAC-3-ohjusten valmistamiseen tänään. Hän otti vähän askeleen taaksepäin. Hän otti vähän askeleen, että hän ei olekaan sitten varma. No okei, tämä on Trump. Vaikka se olisi varma, niin se on epäselvä, että auttaako se pullonkaula ei varsinaisesti niin kuin siinä, että niitä pannaan kokoon, vaan että niitä osia valmistetaan ja niitä ei valmisteta selvästikin tarpeeksi. Mutta sitten tällaiset Trumpin MAGA-bloggarit, sisältötuottajat, Allo Loomer ja Tim Pool, hän käänsivät täysin takkinsa Ukrainan suhteen. Ja tämä Laura Loomer niin oikein kävi Kiovassa, teki Zelenskin haastattelun
Ja hän on sellainen, että hän pääsee myös niin Trumpin puheille. Ja Trump on myöhemmin jakanut tämän haastattelun. Että se näyttäisi siltä, että Trump tykkää enää voittajista. Ja tällä hetkellä Ukraina on vähän tuntuisi, että se on voitolla tai ei menesty paremmin sodassa. Niin Trump on itse näyttävämpi ainakin. Siis se on näyttävämpi. Se on hieno. Se on niin ne, tiedätkö, boom, kaboom, big bang. Ja niin edespäin. Se on niinku, siis Trump tykkää tällaisista tempuista, niin ehkä se 40 päivän projekti olikin liittynyt siihen osittain. Ei välttämättä ole mikään huono teoria. Ja Trump asetti ensimmäistä kertaa tulleja Venäjälle. Siis no tämä on tosi outo juttu, että kun korkein oikeus kielsi Trumpilta asettamasta vapaasti mitä tahansa tulleja, niin sitten hän löysi Kaijon Naftalista jonkun tällaisen lain, jolla voidaan asettaa tulleja, kauppatulleja niitä maita vastaan, jotka eivät tee tarpeeksi pakkotyötä vastaan. Ja Venäjä kuului ensimmäistä kertaa tähän joukkoon, että tällä ensimmäisellä kauppasotakierroksella, muistin, kun siellä laitettiin pakotteita jollekin saarille, jossa ei ole yhtään asukasta, mutta Venäjällä niitä ei tullut. Mutta tällä kertaa tuli ihan Venäjällä pakotteet, vaikka ne on symbolisia kuin 10%, mutta silti. Ja nyt hän uhkailee muita maita, jotka käy Venäjän kanssa kauppaa isoilla tulleilla. Tämä on myös semmoinen toinen, mikä on, niin kuin saattaa jopa vaikuttaa. Joo, siitä Yhdysvaltain senaattori Lindsey Graham, joka tätä lakipakettia ajoi, niin hän kuoli ja sitten järjesti hänen hautajaisten jälkeen sitten käytiin äänestämässä. Mutta se on vasta ensimmäinen askel ja loppujen lopuksi se vain antaa presidentille mahdollisuudet asettaa pakotteita. Totta. Tässä on niin kuin, tällä hetkellä on pientä sellaista niin kuin paranemista näkyvissä, että Trump suhtautuu Ukrainaan niin kuin positiivisemmin. Mutta se on tänään. Mitä se on huomenna? Tänään, niin. Ei voida tietää valitettavasti. Hyvä. Mennäänkö meidän viimeiseen aiheeseen lyhyesti? Otetaan vielä se, joo. Kyllä. Siis kun Venäjällä emme hyvin. Niin. Venäjällä emme hyvin, saa kiertää ikäviä huhuja, mikä liittyy ehkä näihin ahdistukseen. Me kerrotaan, meillä tulee olemaan 3 viikon kuluttua tällainen teemajakso, me puhutaan Venäjän tulevista vaaleista. Että tosi paljon ikäviä asioita tulee tapahtumaan, tai jos niitä tulee tapahtumaan, niin arvella, että ne tulee tapahtumaan vaalien jälkeen. Eli no, me ainakin tiedetään jo, että mitä vaalien jälkeen tulee tapahtumaan se, että nostetaan noita utiliteettimaksuja, eli sähkö, vesi, jätehuolto, kaikki tällaiset. Tämä tulee niin yllätyksenä, siitä on niin unohdettu, siis siitä ei ole puhuttu mitään muutaman kuukauteen missään, koska tässä on tapahtunut vaikka ja mitä tässä välissä. Niin se homma on unohtunut ihan täysin, niin mä luulen, että se tulee niin yllätyksenä, se kun tulee olemaan aikamoinen lasku. Niin, kyllä. Sitten on aikaistettu noita Venäjän rautateiden tariffimuutoksia, että siellä niin lippujen hinnat nousevat 10%, sekin tulee Duuman jälkeen. No sitten mobilisaatio, tästä on tuolla puhuttu. Mä oon kuullut niin ihan useista lähteistä, että on selvästi, niin kuin, että jos kuulen joltain minun harvoilta venäläiseltä lähteeltä, että joo, että tällainen on tulossa, että sitä puhutaan. Siis ihmiset uskoo, tosi paljon venäläiset sanoo niin, että kun valta sanoo, että sitä ei ole tulossa, niin se varmasti on tulossa ja me valmistaudutaan siihen, että se tulee. Siinä on psykologisesti se on jo tulossa käytännössä. Todella paljon sitä on joutunut kiistämään, että Duumassa useampi parlamentaarikko on tämän lähtenyt kiistämään, Medvedev on tämän kiistänyt, olisiko Peskovkin olisi sanonut, että ei ole mitään tarvetta. Kenraali Kartapolov kiistää. Jos kenraali Kartapolov kiistää, niin se on varmasti tulossa. Viimeksi hän kiisti 2 päivää ennen edellistä mobilisaatiota. Niin totta. Mutta toisaalta senkin jälkeen meillä on ollut usein tällaisia pienempiä huhuja autojen mobilisaatiosta, ja silloinkin ne on kiistetty, ja silloin mobilisaatio on tullut, että vaikea sanoa, että tilanne saattaa olla. Siis nyt olisi paljon enemmän viitteitä. Nyt ensinnäkin tämä, että esimerkiksi siis näitä lipsahtaa. Esimerkiksi ulkoministeriö mainostaa niitä sopimuksia sinne rintamalle sillä, että parempi nyt kuin mobilisaation kautta. Jota ei ole tulossa. Wildberries edelleen on päivittänyt sääntönsä. Siinä samassa, missä oli ohjuksia, niin ne on päivittänyt sääntöihinsä myös sen, että jos tulee mobilisaatio, niin se ei vaikuta. Tai he eivät maksa mitään korvauksia, jos siitä aiheutuu jotain. Joku ei pysty maksamaan tai jotain muuta sellaista. Okei. Niin, kyllä. Pankkilainoja. Joo, just näin. Joo, moni tutkija näkee muitakin valmisteluja, mutta hyvin maltillisia vielä. Koska, ja se yhdistetään siihen, että jos jopa sellainen olisi tulossa, niin tämä valtion koneisto on nyt virittäytynyt vaaleihin, ne ei pysty samaaikaisesti hoitamaan 2 asiaa.
Mutta mun mielestä aika hyvä arvio oli tuolta Jekaterina Schulmanilta, politologilta. Hän sanoi, että todennäköisesti hän uskoisi niin, että jos tämä mobilisaatio on tulossa, siis sitähän ei tarvitse julistaa. Se on päällä. Se on koko ajan päällä. Se on viimeksi, siis sitä ei ole koskaan niin kuin peruttu sitä edellistä käskyä. Mutta todennäköisesti siinä ei tulla tekemään niin, että koko maasta värvätään heti 500 000 ihmistä, vaan todennäköisesti siinä tulee tekemään niin, että otetaan yksi alue kerrallaan. Ja ruvetaan siellä, niin kuin Pensassa nyt kokeiltiin hetki sitten, siellähän ruvettiin vaan niin kuin kadulta nappaamaan ihmisiä. Ja se nosti Pensan kyllä niin kuin korvilleen, että siinä oli paljon sellaisia chatteja, missä että älä aja tätä tietä, kun siellä on porukka nappaamassa ihmisiä. Ja niin siviilivastarintaa. Kyllä, mutta se oli Pensassa. Missä on Pensa? Kuka välittää? Ja siis, koko muu maa saa elää rauhassa. Seuraavaksi se on jossain Habarovskissa. Missä on Habarovsk? Kuka välittää? Minä asun Moskovassa. Minä en välitä yhtään, mitä Habarovskissa tapahtuu. Ja niin edespäin. Ja se olisi niin kuin myös logistisesti järkevämpi, koska Venäjän sotakoneisto ei pysty syömään niin sanotusti niin paljon ihmisiä kerrallaan. Mutta pikkuhiljaa, muutama 10 000 sieltä täältä, se voisi onnistua. Siinä, ja Schulman heitti vielä sellaisen, että näillä vaaleilla vähän tarkistetaan, että millä alueella ollaan kuuliaisempia, että missä äänestetään yhtenäistä Venäjää, niin sieltä otetaan ensimmäisenä. No se on kyllä ihan oikein sitten niin. No joo, mutta hyvä teoria, sen näkee tietty tuossa pikkuhiljaa. Tosin Venäjän vallan toiminta ei ole kyllä logiikalla, ei ole pystynyt selittämään viimeisten vuosien aikana. Se voi hyvin olla, että ne sanovat, että kaikki miehet vauvasta vaariin rintamalle saman tien. Ei tiedä. Mä väittäisin, että niinku suunnitelmia on, mutta totta kai onhan Suomenkin mobilisaatiosuunnitelma. No, Venäjän suunnitelma tähän pidemmälle vietyä, mutta sitä päätöstä ei ole vielä tehty, ja se, mikä se päätös lopulta tulee olemaan, on se, että miten näissä vaaleissa käy. No, me puhutaan, ei mennä koko tähän tematiikkaan, ei. Nyt tosiaan 3 viikon kuluttua meillä oma jakso siitä, mutta tavallaan, että jos vaalit eivät mene hyvin, että jos Kremli ei ole selvästi kontrollissa, niin eivät sitten tuskin uskaltavat. Ja sitten jos menee niin kuin todella hyvin, niin sittenhän saatetaan vaikka ylistää sotatilaa. Tästäkin on ollut huhuita tai lähteisiin perustuvia juttuja, että silloin yrittävät, ajavat niin kuin Putin, että hän julistaisi sotatilan. Se osittain koski siis sitä, että myös vaalit voisi peruttaa, mutta sitähän Putin ei selvästi lähtenyt vielä. Niin. No mutta jäämme valvomaan. Jäämme valvomaan. Tuossa tosiaan, niin kuin sanottu, viikon päästä, tätä on ollut vähän pidempi jakso, yleensä me pyritään pysymään vähän lyhyemmissä, mutta tästä, kun kesä on ollut pitkä, jakso on pitkä, ensimmäinen jakso, suotakoon se meille. Meille on sitten seuraavaksi viikon päästä, ja Patreonin tilaajille se on jo sitten tänään heti saatavilla tuolta Patreonista, niin puhumme bensapulosta, ja sitten 2 viikon päästä taas ihmetellään tilannetta. Muistakaa painaa tykkään, tilata jakso, antaa 5 tähteä. Kaikilla alustoilla pystyy jotain tekemään, niin käykää sieltä, katsokaa linkkejä alta, käykää tykkäämässä meidän somesivuilta. Meillä on Blue Sky, X, eli Twitter, meillä on Instagram, meillä on sähköpostiosoite, kaikki näkyy tässä alla, ja löytyy sieltä linkkipuusta myös, jos et katso tätä YouTubessa, vaan katsot tai kuuntelet podina, löytyy kaikki sieltä selosteesta. Kyllä, siinä oli tämän päivän jakso. Lähettäkää palautetta tosiaan kysymykseen ja painatkaa niitä tykkää-nappeja. Kiitos, että kuuntelit. Näkemiin. Kiitos. Moi.